Hellurei. Mä oon tehnyt aikaisemmin kaksi tätä tien musta, osa 1 ja osa 2. Kun mä tein sen osa 2 videon, niin mä kysyin teiltä, että haluaisitteko vielä kolmannenkin osan, ja mä sanoin, että laittakaa peukut ylös, jos haluatte, ja silloin siihen tuli tosi paljon peukkuja. Siis on kuulostaa niin tyhmän sanon noin. Mutta anyway, ja tosi monet kommentit, että haluatte uuden osan. Mä tein varmaan siis puoli vuotta sitten jo niin ne molemmat videot. Eikö joo, yksi oli 5 kuukautta sitten tehty ja toinen oli 6 kuukautta sitten tehty. Mä oon kauan miettinyt, että mä haluan tehdä kolmannen osan, mutta mä en oo vaan jaksanut niin miettiä mitään, mitä te ette välttämättä tiedä. Muistakaa ennen kuin me aloitetaan, että näin välttämättä ei kaikki ole sellaisia, mitä te ette tiedä. Voi olla, että joku teistä tietää jonkun näistä, mutta pointti on se, että suurin osa teistä ei tiedä. Ja mä en ainakaan monta kertaa ilmassu mitään näitä asioita missään somessa. Voi olla, että mä oon jotain näistä sanonut, mä en oo ihan varma. Mutta ainakaan kaikkia en oo ja suurimpaa osaa en oo kyllä sanonut missään. Eiköhän me katsota, mitä te ette välttämättä vielä tiedä musta. Mä oon koko ikäni asunut Espoossa. Kyllä, olen asunut koko ikäni Espoossa. En tiedä, onko tämä mitenkään kauhean outo, eikä tänne tarkoituskaan olla outo, vaan pointti on se, että ette välttämättä tiedä tätä vielä. Mä oon itse asiassa muuttanut mun elämäni aikana 3 kertaa, ja mä oon aina muuttunut Espoon sisällä, ja sen takia mä luulen, että se on yksi syy, miksi mä tällä hetkellä haluan niin asua koko elämäni Espoossa, tai tällä hetkellä tuntuu siltä, että mä haluan kyllä koko elämäni asua Espoossa. Mun korva on mennyt halki. Ehkä muotoilut on vähän väärin, koska se kuulostaa silti kuin mulla olisi korvan jäljellä tai jotain, mutta siis mun korvan lehti oikeastaan on niin kuin mennyt silleen halki tai silleen, niin kuin, että se meni tästä silleen halki ja sitten niin sitä pystyi näitä, tai siis pystyi niin kuin liikutella tälleen silleen, että se oli halki tästä keskeltä. Mä en tiedä kumpi korva se on, koska mä en muista, mä olin 1 tai 2 silloin kun tää tapahtui, mutta äiti on kertonut mulle, että oli sellainen ihan niin kuin sellainen tosi, se ei ollut mikään korkea reuna, missä mä kävelin, mutta kumminkin silleen, niin kuin, että kun on 1 tai 2, niin kaikki reunat on korkeita sulle. Niin mä kävelin siellä sen reunalla ja äiti sanoi mulle, että tuu Krista alas, kun sulle sattuu jotain, tai anna käsi, mutta mä en suostunut, mä olin, että ei, mä en tuu vielä. No, tunnetustihan mä oon erittäin fiksu lapsi ollut ja on edelleenkin ihan älyttömän fiksu, niin mä sitten jatkoin, olin itsepäinen silloin jo, ja jatkoin siinä kävelemistä, lensin sieltä alas ja mun korva osui kiveen. Ja sit se tosiaan veti sellaisen viiloon ja sit niinku pystyi liikutella näitä molempia silleen jing jing jing, niinku näitä korvalehtiä tai näitä korvalehtiä, siis tätä korvalehteä. Sitä ei koskaan tikattu, mut se liimattiin ja mulla on vieläkin arpi, mä en muista nyt edelleenkään kummassa korvassa, mut mä tiedän vaan, mä oon nähnyt joskus mulla arpi, mut siis niinku. Että mitä meni Krista noin niinku omasta mielestä? Kiitos hyvin. En ole koskaan kattonut Titanicia. Syy, miksi mä halusin aloittaa tämän faktan tähän mukaan, on se, että mä en ole ensinnäkin koskaan maininnut tätä, koska miksi mä mainitsin jollain videolla, jos mä vaikka kerron masennuksesta, että joo, ei mä en ole kattonut koskaan Titanicia. Te voisitte olla vähän silleen, että mitä tää liittyy tähän. Mutta tosiaan sen takia mä otin sen mukaan, koska se on niin hauskaa, että jos miettii, että kaikkikin, että mä oon kysynyt, mä en tunne yhtäkään varmaan, tai ehkä yhden maks, joka ei ole koskaan kattonut Titanicia, mutta siis mä en ole koskaan kattonut sitä, en koskaan. Mä aloitin joskus se puoli vuotta sitten, niinku sen alun katto. Mä katsoin 2 minuuttia, jos mä enää jaksanut, jos mä lopetin. Mut siis oikeesti mun mielestä se on vaan niin jotenkin fun fact, että mä en oo koskaan kattonut sitä. Ja kaikki sanoo, miten ne itkee vuolaasti ja kyyneleet valuu pitkin poskea, kun ne kattoo sitä. Ja sit mä en oo koskaan kattonut. Mä en katso telkkaria. Ja tällä mä tarkoitan siis sitä, että mä katon kyllä niinku katsomosta ja ruudusta saata jotain kattoa. Esim. Yökylässä Maria Veitola tai Salkkareita, mutta mä en niinku telkkaria katso. Siis mä en oikeesti, mä en oo kattonut ehkä vuoteen tai jotain telkkaria. Siis sen takia se on musta outoa, koska mä aina ennen katoin oikeesti joka ikinen sekunti. Mulla oli aina telkkari päällä ja mä katoin sitä aina. Nykyään se vaan, jos jossain kohtaa jäi, niin mä en vaan niinku katso telkkaria. Nytkin se on niinku tos ihan sammuksissa, siis niinku, että mä en katso telkkaria. Mä varastelin ennen kaupasta. Joo, ja siis mä en vaan varastanut mitään karkkeja, vaan mä varastin ihan niinku vaatteita vaatekaupasta HM:stä ja Seppälästä, ja se oli joskus, no se oli silloin mun pahimpina aikoina, eli 2013-2014 aikoina. Mä en todellakaan ole ylpeä siitä, enkä mä yritän nyt lesoida sillä, että hei mä oon ollut hyvä, kun mä oon varastanut vaatteet. Ei todellakaan, päinvastoin, se on ihan älyttömän tyhmää, ja mä en tiedä miksi mä edes tein sitä, mutta kun mä halusin vaatteita, ja vaikka mulla oli rahaa, niin mä en halunnut käyttää niitä rahoja, niin kun mä oon ollut niin idiootti oikeesti, siis niin kun. Koska tää on yksi juttu, mitä mä voin kuvitella, monet ei se edes voinut uskoa musta, mutta kyllä mä oon ollut oikeesti ihan kauhea. Mä en edes sano, että mä oon mikään pahis, vaan mä oon ihan kauhea. Mut tosiaan en oo 2014 vuoden jälkeen yhtäkään vaatetta tai muutakaan asiaa varastanut, enkä varastaisikaan enää koskaan. Et kyllä mä sain niinku opetuksen siitä, että varastaminen on väärin. Et älkää koskaan varasto, koska se on niin väärin. Mun oikea hiusväri on maantien harmaa. Joo, eli mun oikein hiusväri oikein näyttää, se nyt mulle kauheasti edes juurikasvu, mut silleen, että tässä näyttää niin kuin vaaleammalta kuin mitä se on, mut se on niin oikeesti tummempi kuin tää väri, niin on mun oikein hiusväri ja niin kuin, se on ihan kamala. Itse asiassa tässä näkyy millainen oikein hiusväri on, että en tykkää. Muumeissa mä pelkään mörköä. Ja sitä ei ole mikään läppä, siis mä oikeesti, mä en pysty yksin kattoo muumia, koska mä pelkästään mörköä niin paljon. Jos tulee joku, jos mä katson muumia, koska siis mä rakastan muumia, niin jos mä katson muumia ja siellä on mörkö, niin mä yritän kelata sen yli tai jotain äänet pois, kun mä oon yksin. Mä pelkään oikeesti yli kaiken mörköä, mä en tiedä miksi. Siis mä näin pienenä, mä näin sit tosi paljon painajaisia. No, mä muistan vielä millaiset ne unet oli, kun ne oli aina samantyyppisiä ne unet. Jotenkin en mä tiedä, mä pelkään oikeesti, mä en usko kattoo muumia yksin. Mutta nukutettu mun elämäni aikana 6 kertaa. Niin kuin mä kerroin, oliko se mun toisessa tätä tiennyt musta videossa. Mun mielestä oli toinen video, niin mä kerroin, että mä oon ollut korvalapsi, eli mulla on ollut tosi paljon korvatulehduksia, niin tosiaan, mutta nukutettu korvien takia, mulla on laitettu putket 5 kertaa, se on tosi paljon. Ja sitten, kun mä olin hampaslääkärinukutuksessa 2016 vuoden alussa, niin silloinkin mut nukutettiin, eli mut on nukutettu 6 kertaa mun elämän aikana. Mulle laitettiin kielikoru väärin.
Joo, ja siis mun kielihän turpos tosi pahasti silloin, kun mä laitoin, tai kun mulla oli laitettu kielikoru, ja itkin viikon ajan joka ikinen yö, mä pystyn syödä viikkoon. Ja siis se oli niin kauan, mä en osaa selittää, se oli kun sulla olisi niin kuin hangina potenssiin 100, se oli jotain niin kamalaa. Ja siis se on liian lähellä niin kuin tätä, mä en tiedä mikä tää on, mutta tää on juttu tossa keskellä, niin se on niin kuin liian lähellä, se on ihan niin kuin vinossa tää koko kielikoru. Että hyvin meni. Vihaan yli kaiken riitelyä. Joo, tosiaan tää on siinä semmos hauskaa, että siis mä en vihaa mitään muuta, niin okei, vihaan, mutta siis mä vihaan yli kaiken riitelemistä. Mä vihaan sitä niin paljon, mä en voi sietää riitatilanteita, mä mieluummin niin kuin oikeasti painun maan alle, kun mä joudun riidellä. Ja hauska juttua tässä on se, että kenenkään muun kanssa mä en riitele, paitsi Hanna, Ronni, mun vaari, mun veli ja äiti. No äiti nyt ei enää voi laskea, mutta siis kumminkin. No se on ihan perus, kun sä perheen sukulaiset. Totta kai se riitelet niittenkään, mutta sit se niinku, että Hanna ja Ronni on ainut, kenen kanssa mä riitelen. Mä en tiedä, mutta Hanna ja Ronni osaa niinku painaa. Niinku ne osaa ärsyttää mua niin viimeisen asti. Ne osaa niin niinku ärsyttää mua, niin ne tietää kaikki pahimmat keinot, miten ärsyttää ja suututtaa mut. Jotenkin mä en tiedä, mutta se on vaan jännä. No, varmaan sen takia, että Hanna on mulle kuin toinen äiti, niin varmaan sen takia Hannan kanssa, että se on niin läheinen mulle. Ja Ronni on mulle kuin pikkuveli, ja se on myös mun paras kaveri. Mutta on mulla muitakin niin kuin parhaita kavereita, mutta en mä silti niittenkaan riitele. Et kaikkien muiden kanssa riitatilanteessa tapahtuu silleen, mä oon hiljaa. Kun ihminen huutaa mulle, mä oon vaan silleen, Ja jos mä riitelen, niin mä keskustelen asiallisesti. Mä en huuda kenellekään muulle, enkä riitele kenenkään muun kanssa, kun näittenkaan kenenkään mainitsin. Ja se on tosi hassu oikeesti, en kenenkään muun kanssa. Siis mä en oikeesti tiedä, mikä mä näen tätä vaivaa. Niin kun, mitä tapahtuu? Haloo? Noin. Mä en osaa viheltää. Joo, ja siis tää on tosi outoa. Mä en oo koskaan osannut viheltää. Välillä mä osaan vahingossa viheltää. Ota kokeilla. Melkein. Kun mä en tiedä, mitä huulet pitää olla, pitääks kieli on siinä mukaan. Mä en vaan osaa. Siis mulla on yritetty opettaa kuimmat vuot viheltää, mutta mä en osaa. Kuulitteko te? Siis väliin mulla tulee tolleen pienesti silleen niinku ääntä, kun mä vihellään, mut mä en osaa sille oikeesti mieltää. Jos mä yrittäisin vaikka tuikittuikin tähtöstä, niin se kuulostaa, että se on nilleen tältä. No kauheeta. Siis kuka vaan osaa viheltää, paitsi minä. Sanokaa, että joku muukaan ei osaa. Joku muukaan. Sanokaa, että siellä on joku muu, joka ei osaa viheltää, please. Sanokaa, että siellä on joku muu, joka ei osaa viheltää, please. Okei, tässä oli faktat, mitä te ette vielä välttämättä musta tiennyt. Kommentoikaa alas, onko teillä jotain samoja faktoja kuin mitä mä tässä mainitsin, onko teillä jotain samaa. Esimerkiksi, onko joku, joka ei osaa viheltää, vai onko mä ainut koko ihminen maailmassa? Ainut koko ihminen maailmassa. Krista, mitä? Ainut ihminen koko maailmassa, joka ei osaa viheltää, en kyllä varmasti ole, mutta sanokaa, että joku teistä ei osaa viheltää, please. Kiitos, kun katsoitte tämän videon. Jos te haluaisitte vielä neljännen osan tästä tätä tiennyt musta, niin laittakaa peukut ylös. Jos te ette halua, laittakaa peukut alas, koska silloin se on helpompi mun nähdä, että haluatteko te tällaisen osan vielä vai ettekö te halua. Muistakaa tilata mun kanava, muistakaa, että olette ihania rakkaita, mä rakastan tätä kaikkea. Me nähdään mun ensi videossa, joten adios amigos. Mua.